tekijänoikeus et cetera et cetera asiat, ne on hanskassa. Järis filmi Shamani kävi pari vuotta sitten Mikkelissä tiiminsä kanssa. Alkeelliset oli vehkeet, mutta homma hoidettiin. Käytiin Mikkelissä Milesin Head konsertissa. Oli oikein Mikaelitalossa ja illan solistina oli Mikko Suhonen. Erittäin hieno jätkä puhaltamaan muuallekin kuin sinne. Jätkä veteli viimeisen päälle ja ura sen kun urkenee enempi ja enempi. Pornoihin emme puutu laisinkaan. Tiedättekö miksi? Koska emme tykkää niistä. Aivan.